Eihän tuossa hölmöilyssä ollut mitään järkeä. Mun mielestä toi on ihan vitu surullista. Mä en niinku ite osaa niinku nykyään enää arvostaa mitään tuossa elämässä. Tuossa ei ollut mitään tulevaisuutta. Mä en tajua mitä mä näin niinku väkivallassa. Miksi se oli mun mielestä siistii? Mua satuttaa ajatella nykyään, kuin paljon pahaa mä oon tehnyt muille. Kyllähän se elämäntyyli oli sellaista, että jotain tosi pahaa tulee jossain vaiheessa tapahtumaan. Ei sitä koskaan ajatellut, että se osuu omalle kohdalle. Mä ymmärrän, miksi mun piti todistella, että mä oon joku maailman kovin jätkä ja luulin, että mä oon joku päällikkö. Mä en ikinä niinku ajatellut seuraamuksia. Mä halusin näyttää, ettei mulle pärjäis ketään, mut sit kävikin vitu huonosti. Hei, mä en tiedä, onks mä kertonut. Meillä oli viikonloppu noin joukkojen pikkujoulut. Oli oikeesti tuhullut. Okei. Siis, tää joku, mä en muista ketä se meistä oli, mut joku tyyli meni naapurin puolelle. Hei, alus. Jota erkkutis. Ei git oikeesti. Ei git. Joka kerta. Sama.